Tervehdys. Tässä esityksessä käsittelen tavallisten ihmisten elintasoa ja elämänlaatua Rooman valtakunnassa. Huomio keskittyy tässä nyt Pax Romanan aikaan, eli suurvalta-ajan kukoistusaikakautta, jota myös Rooman rauhaksi kutsutaan. Hiukan sivuan myös tässä ylempien ja alempien väestöryhmien elämää, mutta ennen kaikkea näkökulma on tavallisten ihmisten elämässä. Miten Rooman valtakunnan mahti ja vauraus näkyy tavallisten ihmisten elämässä vai näkyykö se siinä lainkaan? Tämä on tietysti toisaalta sellainen näkökulmakysymys, ja jos painotamme jotain yksittäistä aluetta, niin saatamme tulla sellaiseen johtopäätökseen, että ei tämä Rooman valtakunta nyt niin ihmeellinen ollut, vaan tyypillinen, vauras, kehittynyt, esiteollinen valtio. Mutta jos yksittäistä aspektia siellä rupeamme katsomaan kokonaisuutta, niin huomaamme sen, että se kokonaiskuva on huomattavan mielenkiintoinen. Nimittäin ensinnäkin tämä Pax Romanan aika, jos sitä itsessään tarkastellaan, niin voidaan todeta, että tällainen syvä rauhan jakso sieltä keisari Augustuksen, siis ensimmäisen keisarin valtaannoususta toisen vuosisadan lopulle, yli 150 vuotta oli sellaista aikaa, että Rooman valtakunnan alueella ei käyty laajoja sotia. Siellä oli pieniä levottomuuksia, kapinoita, kyllä. Vuonna 1969 keisari Neron itsemurhaa seurasi epävakaa jakso, johon liittyi lyhyt sisällissodan purskahdus. Mutta jos katsotaan kokonaisuutta, niin tämä yli 150 vuoden ajanjakso tavallisen ihmisen näkökulmasta oli todella rauhallista, jos sitä vertaa aikalaisvaltakuntiin, jos sitä vertaa edeltävään aikaan ja jos sitä vertaa siihen, mitä oli tulevaisuus. Jos ajatellaan, että me eläisimme nyt Euroopassa Pax Romanan aikakauden loppua, niin edellinen tällainen merkittävä sota olisi ollut tämä Preussin ja Ranskan välinen sota 1870-luvulla, joka johti Saksan yhdistymiseen. Mutta kuten tiedämme, niin eihän tämä Euroopan historia ole ollut mikään syvän rauhan historia. Ja tällä oli suuri merkitys. Jos ajatellaan, että millaista elämä oli Rooman valtakunnassa tavallisen ihmisen näkökulmasta, niin nimenomaan tämä rauhan aspekti on todella suuri. Ei suuria sotia, sodathan olivat valtavan tuhoisia tavallisille ihmisille ja ovat tänäkin päivänä. Vanhan maailman armeijat olivat usein yhtä lailla vaarallisia niin omilleen kuin vihollisilleenkin, kun armeijan huolto oli mitä oli, niin se piti ryöstää. Niin tämä syvä rauha, se toi ihmisten elämään sellaista turvaa, mitä ei ennen Roomaa eikä sen jälkeen ole näin laajalla alueella ollut ennen aivan nykyaikaa. Myöskin Rooman sisällä oli rauhallista. Tasavallan loppuaikanahan Välimeren merirosvous lyötiin. Ja seuraavan kerran päästään vasta 1800-luvulla tilanteeseen, jossa merirosvous saadaan hävitettyä Rooman Välimeren piirissä. Myös maantierosvoja oli vähän. Toki voimme lukea aikalaisteksteistä, että kyllähän ryöstelyitä ja rikollisuutta oli. Pohjois-Afrikan suunnalla sitten haasteita aiheuttavat paimentolaiset ja niin edelleen. Mutta yleisesti tämä turvallisuus oli todella merkittävä seikka. Suuret sodat valtakunnan sisällä puuttuivat pitkän aikaa. Valtakunnan rajoilla oli pääsääntöisesti hyvin rauhallista ja valtakunnan sisällä liikenneyhteydet turvallisia. Tämä oli monelta osin, jos ajatellaan tässä tavallisen ihmisen elämänlaatua, niin yksi merkittävimmistä seikoista, missä Rooma toi jotain poikkeuksellista. Toinen merkittävä seikka oli se, että Pax Romana aikaisessa Roomassa oli poikkeuksellisen suuri keskiluokka. Siis tarkoitetaan sellaista väestönosaa, joka tulee toimeen verrattain hyvin, jolla ei ole huolta huomisesta, joka pystyy hankkimaan itselleen elannon suojaa ja niin edelleen, ja myöskin turvaamaan nämä sitten lapsillensa, ja jolla on pääsy huvituksiin ja koulutukseen ja niin edelleen. On arvioitu tätä roomalaista keskiluokkaa, ja siitä nyt on hyvinkin erilaisia arvioita, mutta voidaan sanoa, että varmuudella tällainen keskiluokka kasvaa suuremmaksi Euroopassa sitten teollisen vallankumouksen jälkeisenä ja sen aikaisena aikakautena. Siis Roomassa oli sen lisäksi, että siellä oli
todella vaurasta ja rikasta väestöä ja paljon köyhiä, niin se oli poikkeuksellisen suuri keskiluokka. Tämä oli myöskin anomalia, toki ei mikään ainutlaatuinen juttu, vastaavia esimerkkejä löytyy muualtakin historiasta toki, mutta että Rooma ei ollut, mikä on se historian vakio, yhteiskunta, jossa on se sakki, joka omistaa valtavan paljon ja se sakki, joka ei omista mitään tai hyvin vähän, vaan Roomassa oli myöskin merkittävän kokoinen keskiluokka. Kenties 20%, korkeampiakin arvioita on arvioitu. On jopa, jos katsotaan vapaata väestöä, ei orjia, niin esitetty sellaisia arvioita, että jopa kolmannes väestöstä, mutta mukaan sitten nämä verrattain hyvin toimeentulleet pientilalliset olisi kuulunut keskiluokkaan. Eli syvä rauha ulkoisilla ja sisäisillä osa-alueilla sekä sitten tämä varallisuuden verrattain tasainen jakautuminen, siis verrattuna mihin tahansa omaan aikakauteen tai pitkään sen jälkeen, niin nämä olivat merkittäviä seikkoja, joissa Rooma nousee erityisasemaan historiassa. Toisaalta sitten on huomioitava se, että tämä syvä rauha, laajat kauppaverkostot ja niin edelleen mahdollistivat seikkoja, jotka olivat aivan täyttä fantasiaa myöhempinä aikoina ja olivat olleet sellaista ennen Roomaa. Nimittäin monet nälänhädät historiassa ovat ihmisten tekosia, ja kun Rooma kykeni luomaan tällaisen yhtenäisen talousalueen, ja kauppaverkostot toimivat hyvin, niin ruokaa voitiin kuljettaa paikasta toiseen suuria määriä verrattain edullisesti. Se oli myös välttämättömyys, jotta Rooman valtavat kaupungit voitiin ruokkia. Näistä tärkeimmät Rooma, Antiokia, Bysantionin kaupunki tuleva Konstantinopoli ja Aleksandria. Nämä olivat tietysti riippuvaisia siitä, että ruokaa virtasi. Ja tämä kauppaverkostot ja laajat ruoantuotantoalueet tarkoittivat sitä, että nälänhätiä oli selvästi vähemmän. Meillä on kyllä tietoa siitä, että paikallisia nälänhätiä oli, ja jos sääoloissa tapahtui jotain poikkeuksellista, niin se saattoivat olla vaikutuksilta verrattuna laajoja. Toisaalta sitten tämä Rooman kaupungin erityisesti, mutta ei ainoastaan riippuvuus siitä, että valtavia määriä ruokaa voitiin tuoda, tarkoitti sitä, että jos ruoantuotanto häiriintyi suomeksi, esimerkiksi Egyptissä tuli poikkeuksellinen kato, niin se saattoi aiheuttaa sitten rajunkin nälänhädän. Mutta kokonaisuutena tällaisia nälänhätiä oli vähemmän, niiden vaikutukset olivat vähemmän dramaattisia, ja kun luulöytöjä on tutkittu, niin voidaan todeta sellainen seikka, että esiteollisella aikakaudellahan oli oikeastaan vakio, että merkittävä määrä väestöstä kärsi kroonisesta pitkittyneestä aliravitsemuksesta ja se näkyy heidän terveydentilassaan ja luustossaan. Pax Romanan aikaisessa Rooman valtakunnassa tällaisia merkkejä on esiteolliselle aikakaudelle poikkeuksellisen vähän. Siis ravintoa oli tyypillisesti riittävästi ja se oli tyypillisesti riittävän monipuolista. Huomioarvoissa on myöskin se, että kun tätä ravitsemusta on tutkittu, niin siinä käsityksiä on projisoitu tätä uuden ajan tilannetta Euroopassa ja erityisesti teollisen vallankumouksen aikaista ja sitä edeltävää tilannetta, jossa köyhälistö eli todella kurjasti. Ja on ajateltu, että Roomassakin tilanne oli tällainen. Mutta nämä luulöydöt ja sitten mitä on löydetty Pompeista, Herkulaneumista, viemärijäänteitä, jätteitä ja niin edelleen, ja on voitu analysoida sitten myöskin ihmisten ravitsemusta säilyneiden luiden perusteella, niin se mikä on nimenomaan lähihistoriassa ymmärryksessä muuttunut, on se, että on ymmärretty, että myös köyhän väestön ravinto oli verrattain monipuolista ja ennen kaikkea monipuolista ja riittävää sillä tavalla, että sillä on pystytty elämään hyvin ilman, että on kärsitty puutossairauksista ja niin edelleen. Jopa orjien ravitsemus on ollut Pax Romanan aikakaudella verrattain hyvä. Huomaamme kuitenkin sen, että jos kyse oli latifundien maatalousorjista tai varsinkin kaivosorjista, niin heidän olosuhteensa kyllä olivat hyvin kurjat. Mutta siis tämä Pax Romana ja roomalainen vauraus näkyy siinä, että nälänhätiä oli vähemmän, ne olivat useammin paikallisia ja sellaisia laajoja massiivisia nälkäkatastrofeja oli vain vähän. Ja myöskin sitten tämä vaurauden ja kauppaverkostojen mahdollistama korkealaatuinen ravinto, jota oli myöskin köyhemmän väestönosan saatavilla.
Kun arvioidaan roomalaisten elintasoa, niin on tietysti huomioitava sellainen seikka, mikä oli hyvin epätyypillistä tuolle aikakaudelle ja myöhemmille ajoille. Nimittäin sen lisäksi, että Rooma oli yleisesti vauras valtakunta ja se vauraus näkyy myös köyhempien väestöosien elintasossa, niin huomioarvoissa on se, että Roomassa saatavilla oli myöskin todella paljon sellaisia seikkoja, joita voidaan kutsua nykynäkökulmasta katsoen julkisiksi palveluiksi. Valtio ylläpiti infrastruktuuria, mikä auttoi myös ihmisten elämää, tieverkostot tästä hyvänä esimerkkinä vaikkapa, mutta kaupungissa oli julkisia kylpylöitä, Roomaan ja suuren osan valtakunnan muita kaupunkeja rakennettiin akvedukteja, mitkä toivat puhdasta vettä, oli viemäriverkostoja ja niin edelleen. Sen lisäksi sitten kylpylöitä, sirkushuveja, taistelunäytöksiä ja niin edelleen. Näitä järjestettiin ja ne olivat saatavilla hyvin halpaa hintaan tai jopa ilmaiseksi, tai niin kuin vaikkapa julkiset käymälät, joiden käytöstä perittiin pieni maksu, mutta joka oli niin pieni, että siihen köyhimmilläkin käytännössä oli varaa. Nämä kaikki paransivat ihmisten elintasoa. Jos ajatellaan sitten taas sitä tavallista ihmistä tai köyhääkin ihmistä, niin hänen näkökulmastaan tosiaan yhteiskunnan infrastruktuuri oli verrattain hyvässä kunnossa ja sitä kehitettiin. Oli julkisia rakennushankkeita, jotka tarjosivat töitä ja sitten kylpylöiden ja sirkushuvitusten, kilpa-avojojen ja niin edelleen kaltaisia tällaisia mahdollisuuksia viettää aikaansa. Tämä oli sellaista elämää, joka ei kerta kaikkiaan ollut mahdollista pitkään aikaan valtakuntien väestön pääosalle. Tämäkin oli poikkeuksellista ja voidaan sanoa, että tämä tietysti sitten oli myöskin sitä elintasoa. Huomioarvoissa on myöskin se, että kun katsotaan sitten vaikkapa tämän vaurauden mahdollistamia kauppaverkostoja ja kulutusta, niin esimerkiksi se, että tämmöinen yhtenäinen talousalue mahdollisti alueellisen erikoistumisen, niin vaikkapa korkeatasoista keramiikkaa, jota tuotettiin muutamalla pääalueella, myytiin koko valtakunnan alueella ja se oli niin edullista, että niin korkeatasoinen keramiikka oli tuollaisen tavallisen keskiluokkaisen roomalaisen saatavilla, että myöhempinä aikoina oltaisiin puhuttu suoranaisista taideesineistä ja harvinaisuuksista, ja tietyiltä osin voidaan sanoa, että ei olisi kyettykään valmistamaan sellaista keramiikkaa, joka oli aivan tavalliselle roomalaiselle mahdollinen hankinta. Alueellinen erikoistuminen siis nosti tuotteiden laatua, paransi niiden teknologista tasoa, pudotti hintoja, ja tämä sitten loi markkinoita, kun yhä suuremmalle joukolle oli mahdollista näitä ostaa. Sama homma tuontitavaroiden osalta. Mielikuvissa, kun me mietimme keskiaikaa ja uuden ajan alkua, niin siellähän puhutaan siitä, että miten tärkeää oli esimerkiksi päästä pippurin äärelle, kun haluttiin kalliita tuontimausteita hankkia Eurooppaan, miten löytöretki osalta vaikutti tämä. Pippuria tuotiin niin valtavia määriä Rooman valtakuntaa, että se esimerkiksi mausteena oli aivan tavallinen osa roomalaista keittiötä, eikä sitä käyttääkseen tarvinnut olla mitenkään erityisen vauras. Niin meillä on säilynyt Egyptin suunnalta näitä asiakirjoja, joista paljastuu tästä kaupan laajuudesta ja määrästä, ja on arvioitu, että vasta lähellä teollista vallankumousta 1600- tai 1700-luvulla vaikkapa pippurin tuonti Eurooppaan saavuttaa samaan tasoon kuin mitä kulki sitten Intian alueelta Rooman valtakunnan aikana sitten Välimeren piiriin. Ja muitakin tällaisia hyödykkeitä oli. Siis kauppaverkostot, tehostunut tuotanto, erikoistunut tuotanto ja noussut elintaso tarkoitti sitä, että ihmiset pystyvät hankkimaan sellaisia tavaroita, joiden hankkiminen ei ole ollut enää myöhempinä aikoina keskiaikana tavallisille ihmisille mahdollista. Ja monien osalta voidaan sanoa, että ei olisi ollut mahdollista, vaikka rahaakin olisi ollut. Ja tämä tietysti sitten osaltaan niin nosti ihmisten elintasoa, kun heidän oli mahdollista saada kulutuksensa sitten korkeatasoisempaa materiaalia halvemmalla sekä myöskin tällaisia myöhemmin hyvin harvinaisia tuontihyödykkeitä. Lisäksi Rooma oli rahatalous.
Ihanteena pientiloilla oli edelleenkin se, että kaikki mahdollinen pyrittiin tuottamaan itse, mutta käytännössä sitten tällainen toimiva rahatalous mahdollisti sen, että kun tilalta sitten myytiin hyödykkeitä, niin saatiin vastineeksi rahaa ja voitiin ostaa sitten tavaraa. Tämä rahatalous tehosti kaupankäyntiä ja mahdollisti tosiaan sitten niidenkin väestön osien kulutuksen, jotka kuitenkin suurelta osin elivät enemmän tällaisessa omavaraistaloudessa. Rooman aikana Välimeren piiri oli melkein kokonaisuudessaan rahatalouden piirissä ja tämä tietysti sitten paransi edelleenkin kaupankäynnin mahdollisuuksia ja osaltaan sitten nosti myöskin tätä väestön elintasoa. Roomalaiset olivat siis poikkeuksellisen vauraita ja väestön merkittävällä osalla sellainen elintaso, josta myöhempinä vuosisatoina saattoi vain haaveilla, tai se oli ainoastaan vauraimpien saavutettavissa. Mutta tästä huolimatta elämänlaatuun liittyy seikkoja, jotka kertovat kaikesta muusta kuin helposta ja mukavasta elämästä. Nimittäin ennen nykyaikaisen lääketieteen ja hygieniaan liittyvien innovaatioiden kehittymistä kuolleisuus oli korkea. Roomalaisessa maailmassa oli vakavia kulkutautiepidemioita, toisaalta sitten sairauksien leviämistä ei ymmärretty, infektiosairaudet olivat vaarallisia ja vaikka roomalaiset nyt hygieniasta huolehtivatkin, niin itse asiassa likainen juomavesi oli hyvin ongelmallinen erityisesti lapsille. Lisäksi on arvioitu, että näissä roomalaisissa kylpylöissä, että niissä ei tämä vedenvaihtuvuus ollut riittävällä tasolla, mikä osaltaan sitten edesauttoi sairauksien leviämistä. Meidän on muistettava se, että aina kun arvioidaan muinaisten valtakuntien väkilukuja ja kuolleisuutta, niin olemme hyvin epävarmoilla alueilla. Roomankin tapauksesta meillä on sellaisia tarkempia väestökirjanpitoja säilynyt ainoastaan Egyptistä ja välähdyksiä sieltä täältä, luulöytöjen aineisto on oma tarinansa ja sitten kun toisaalta on tutkittu sellaisia, että kun on ihmisiä, joiden elinajan odotteet tai elinaika on ollut tiedossa, niin kuin vaikkapa keisareita ja katsottu sitten, että mikä näiden luonnollisesti menehtyneiden keisareiden elinajan odote on ollut, niin on huomioitava se, että eihän se keisareiden elintaso ja heidän elämänsä vastannut mitään tyypillistä roomalaisten elämää. Mutta joka tapauksessa me tiedämme sen, että lapsikuolleisuus oli todella korkeaa, jos huomioimme sen, että jos huomioimme tilanteen niin, että laskemme mukaan myös pieninä lapsina kuolleet, niin roomalainen elinajan odote oli jossain hiukan yli 20 vuodesta hiukan yli 30 vuoteen. Eli rinnastuu sellaisiin kehitysmaaoloihin 1900-luvun alussa. Toisaalta sitten, jos katsotaan sitten sitä väestön osaa, jotka elivät sitten pidempään, niin elinajan odote kyllä nousee 5-vuotiaaksi, eli hiukan yli puolet 2/3 syntyneistä, niin heillä oli oletettavasti edessään sitten 4 vuosikymmentä elämää. Eli elämän ensimmäisten 5 vuoden aikana kuolleisuus oli korkea ja sitten se laski verrattain jyrkästi. On arvioitu, että puolet lapsista saavutti 10 elinvuoden ja heille taas sitten oli aivan tavallista, että he elivät vielä sitten sen 40-50 vuotta sen jälkeen. Toisin sanoen tämä hyvä elintaso ei suojannut roomalaisia niiltä tappajilta, mitkä pysyivät aina nykyaikaisen lääketieteen ja tieteellisen ymmärryksen kehittymiseen saakka tappajina. Roomalaiset olivat alttiita kulkutaudeille, he eivät ymmärtäneet infektiosairauksien leviämistä, eikä pääsääntöisesti ollut tehokkaita hoitokeinoja. Juomavettä, vaikka puhtaudesta koitettiinkin huolehtia, ei ymmärretty sillä tavalla pitää puhtaana ja turvallisena, että se olisi suojannut imeväisiä ja niin edelleen. Eli korkea elintaso tästä huolimatta roomalaisten elinajan odote ei ollut juuri sen korkeampi
kuin muuallakaan maailmassa. Rooman sisällä toki elinajan odotteessa oli eroja. Egyptin alueen väestö esimerkiksi sairasti enemmän kuin muualla ja siellä elinajan odote oli todennäköisesti lähempänä sitä hiukan yli 20 vuotta, kun taas sitten elinolosuhteiltaan turvallisemmilla alueilla, missä vaikkapa malaria oli vähemmän, niin se elinajan odote saattoi syntyvälläkin olla siellä lähempänä 30 vuotta. Mutta kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä sitten lopuksi vielä linkkejä videoihin, jotka avaavat sitten vähän tätä roomalaisten elämää muista näkökulmista käsin. Kiitoksia, laittakaa kanava seurantaa.